Moi! Mä oon Luotamäenpään Tiina Palentorilta. Mä tuun tällä videolla avaamaan teille, mitä PCM tarkoittaa ja minkä takia se on niin hemmetin hyvä malli. PCM on siis Palentor Change Model, jonka avulla me ollaan viety useampien meidän asiakkaiden muutoksia onnistuneesti läpi. Tämä malli koostuu tämmöisestä muotoiluvaiheesta, sitten taktisen suunnitelman tekemisestä ja sitten konkreettisesti sen muutoksen läpiviennistä. Tässä muutoksen muotoiluvaiheessa määritellään ensiksi muutoksen tavoitteet hyvin konkreettisella tasolla ja pyritään myös mitattavuuteen tietenkin tavoitteissa. Sen jälkeen arvioidaan sitten joko tutkimusten avulla tai muutoin se, että missä tällä hetkellä ollaan suhteessa siihen muutokseen, eli nykytila. Tämän jälkeen lähdetään sitten tekemään muutoksen tiekarttaa, jossa vaiheistetaan se matka sieltä nykytilasta sinne tavoitetilaan, mihin halutaan päästä. Sitten me ollaan päästy siinä muutoksen muotoiluvaiheessa päätökseen. Sen jälkeen alkaa sitten tuo taktisen tason suunnittelu, ja tämä on useasti sellainen, missä monilla organisaatioilla tulee haasteita vastaan, eli ei ihan tiedetä, että no, nyt meillä ollaan jo vähän niin kuin ymmärretty, että miten tämä matka taittuu sieltä nykytilasta sinne meidän tavoitetilaan, minkälaisia vaiheita siinä on, mutta ei oikein osata sitten päästä sille tasolle, että mitä nyt siis konkreettisesti tehdään. Taktisen tason suunnittelussa lähdetään suunnittelemaan niitä ensimmäisen muutosvaiheen konkreettisia johtamistoimenpiteitä, joilla sitä muutosta voidaan lähteä viemään eteenpäin ja edistämään. Myös toki niitä muutoksen johtamisen tapoja ja keinoja. Sen lisäksi mietitään, että minkälaisia kyvykkyyksiä täytyy kehittää henkilöstössä, esihenkilöissä, jotta se muutos on mahdollista, ja konkreettisesti tietenkin mitä ne toimenpiteet niiden kyvykkyyksien kehittämisessä on. Sen lisäksi aina yhteen muutosvaiheeseen ja sen taktiseen suunnitteluun liittyy myös se muutosviestintä, eli mitä asioita muutoksesta viestitään ja millä tavalla muutoksen kyseisessä vaiheessa. Sitten meillä on se viimeinen vaihe, eli lähdetään konkreettisesti toteuttamaan sitä meidän muutoksen läpivientiä siellä arjessa. Siinä vaiheessa mennään tämmöisellä syklisellä mallilla. Jokaiseen sykliin kuuluu se, että nyt kun me ollaan suunniteltu, että ensimmäisessä vaiheessa ne tarkemmat muutosjohtamisen toimenpiteet ovat tällaisia, niin sitten me lähdetään tietenkin konkreettisesti vielä ehkä täsmentämään, mutta etenkin toteuttamaan arjessa niitä suunniteltuja johtamistoimenpiteitä sekä sen fyysisen muutoksen edistämiseksi, ihmisten johtamiseksi muutoksessa ja sitten totta kai niiden kyvykkyyksien kehittämisen näkökulmasta. Sitten aina tähän kuuluu se, että arvioidaan sen jälkeen, kun ollaan ensimmäisiä muutosjohtamisen toimenpiteitä toteutettu, että mihin me ollaan tässä muutoksessa päästy. Kuinka hyvin tämä on edennyt? Onko siellä tullut jotain sellaisia huomioita arjessa, joita meidän täytyy huomioida seuraavaksi? Ja sitten sen vaiheen jälkeen, vasta kun ollaan arvioitu ja tietenkin pohdittu, että mitä ne opit on meillä siihen muutosjohtamisen seuraavaan vaiheeseen, niin vasta lähdetään täsmentämään ja tarkentamaan, että mitä asioita muutoksessa sitten lähdetään johtamaan seuraavassa vaiheessa. Tässä hei PCM, olet kuulolla, jos haluat kuulla lisää.